kyllä se nyt kuumeelta näyttäisi ja tänään ei kyllä kisaa juosta. Suoraan sanottuna surkea kisa. En ihan ymmärrä tätä, että mistä tää voi oikein johtua. Tää on ehkä semmonen, mikä saa varsinkin vanhan liiton juoksijat vähän pyörittelee päätään. Se on sitten hallikauden aika. Matkustettiin suoraan Etelä-Afrikan leiriltä tänne Luxemburgiin ja täällä mä juoksen sitten 1500 metrin kisaan. Tuossa tuli just ikuistettu videolle harvinainen näky, kun me vedettiin Eemelin kanssa pätkä VK:ta yhdessä tossa, kun molemmilla oli vähän VK:ta tähän avaustreenin alkuun ja nyt sitten vaihdetaan piikkarit jalkaan ja vähän kisavauhtia jalkoihin sitten. Tervetuloa vlogiin! Joo, huomenta. Tänään ois pitänyt olla kisapäivä. Eilen siinä just avaustreeni ja tämmöset vielä kaikki ihan ok, mutta sitten siinä illalla just ennen kuin menin nukkumaan, niin oli vähän semmonen oudon tuntunen fiilis ja sitten toi yö meni just ehkä pikkusen tolleen levottomasti ja sitten mä ajattelin, että aamulla toi Oura näyttää vähän suuntaa, että mitä tää voisi olla ja kehon lämpötila oli koholla niin paljon, että kyllä se nyt kuumeelta näyttäisi ja pahasti tosiaan siltä, että tänään ei kyllä kisaa juosta. Harmittaa kyllä tosi paljon tää. Jos olisi saanut valita, niin tämä olisi ollut viimeinen kisa, minkä mä olisin halunnut sitten perua tästä näistä, mitä nyt on hallikaudelle suunniteltu, koska tilanne on se, että tosiaan ihan hirveästi kisoja ei ole nyt varmistunut tähän hallikaudelle, semmosia kovia kisoja. Tästä mä olin tosi iloinen, että oli paikka tänne Luxemburgiin, koska tää on oikeasti hyvä ranking-pisteiden kannalta. Ei ihan vastaavia ei tällä hetkellä ole varmistunut, niin tämä olisi ollut tosi arvokas kisa noita EM-hallien suhteen. Tämä on nyt silleen muistutuksena ehkä varsinkin nuorille, että silloin jos olet kipeänä, niin älä oikeasti urheile. Että se on tosi vaarallista ja että siinä voi iskeä sitten sydänlihastulehus ja semmoinen jos tulee, niin se on todennäköisesti vähintäänkin se kausi on sitten siltä osin ohi. Tai sitten voi olla ihan vaikka, että koko ura jää sitten siihen, jos oikein pahimmoilleen tulee se sydänlihastulehus sitten. Mä ymmärrän sen, että se on vaikea paikka silleen, varsinkin kun itselläkin on tää olo just tämmönen aika virkeä, että sitten oikeasti jättää kun tänne ollaan Luxemburgiin asti tultu kisaamaan, että jättää sen kisan sitten tekemättä. Tässä ollaan nyt Suomeen palailtu ja tuon mun sairastelun osalta tilanne on se, että toi kuumeilu kyllä hävisi tosi nopeasti pois. Että oikeastaan aika vaikea sanoa, että mikä se nyt lopulta sitten oikein oli, koska mitään muita semmosia flunssanoireita mulle ei tosta tullut. Että kuume vaan nousi, sitten se laski pois ja nyt ollaan ihan palattu takaisin normaalia, että mä oon päässyt jo ihan silleen normaalisti juoksemaan, tehnyt tossa vähän VK:ta ja nyt on sitten menossa itse asiassa tekemään tommosen lyhyen MK-setin. Et hyvä uutinen tässä on nyt se, että tosta ei mitään pidempää harmia tullut tosta sairastelusta.
No joo, jos nyt siitä vedetään mitään johtopäätöksiä, että miltä tänään juoksu tuntui ja miten tää treeni kulki, niin kyllä tässä kunto pitäisi olla hyvä, että kiva päästä aloittamaan nyt sitten hallikausi. Mä juoksen täällä 800 metriä nyt sitten hallikauden avauksena. Ja just eilen varmistui se, että mä lähden pian Jyväskylän jälkeen sitten Genttiin ja juoksen siellä 1500 metrin kisan. Ulkona on niin talviset olot, että en ole vielä askeltakaan jos tuolla pihalla Suomeen palaamisen jälkeen. Että kaikki tuossa matolla tai sitten halliin kiertäen. Ja no se on ehkä ollut silleen tällä kaudella muutenkin ehkä se, mihin mä oon ehkä keskittynyt. Jos ulkona on oikeasti liukasta ja huono juosta, niin ei sitten mene juoksemaan sinne. Et se on vähän tylsää, joo, vetää tuossa matolla tai sitten tuossa halliin kiertäen. Mutta kyllä se niinku laadukkaampaa juoksua on tuohon ulkona juoksemiseen verrattuna. Jos siinä joutuu yhtään liukastelemaan, niin sillä on ajatellut silleen, että pystyy niinku tommoseen kevyenkin juoksuun vähän sitä laatua sitten parantamaan, ettei niinku väkisin juokse tuolla pihalla. Tää on ehkä semmonen, mikä saa varsinkin vanhan liiton juoksijat vähän pyörittelee päätään silleen, että ei kyllä ennen katsottu mistään lämpömittarista, että mennäänkö pihalle juoksemaan vai ei, mutta tälleen mä se itse on kokenut kyllä paremmaksi, ehkä just varsinkin sen takia, koska on tullut juostua niin paljon sitten pihalla silleen ihan surkealla kelillä. Semmoinen juttu muuten tähän väliin, että toi Helsingin urheilumuseo Tahto on valinnut vuodesta 2015 asti aina vuoden somepostauksen. Ja nyt sitten toi viimeisin valinta, eli vuoden 2024 somepostaukseksi valittiin tää mun YouTube-kanava, mikä on kyllä siis oikeasti aika iso kunnia ja kiitos paljon valinnasta. Ja nyt tälleen niin katsojillekin sitten tiedoksi, että katsotte parhaillaan valtakunnallisesti palkittua vlogia. Hipposhallia siellä viriteltiin huomista kisaa varten ja itse kävin nyt sitten vielä huomisen kisan mediatilaisuudessa sitten vähän antamassa kisaennakkofiiliksiä. Ja meillä on kyllä niin hyvä toi huomisen kisan lähtölista, että mä haastattelussa vähän sanoinkin silleen, että jos ton kisan haluaa voittaa, niin silloin loppuajan on oltava 1.46 alkuinen. Että kyllähän tosta nyt itsekin lähtee totta kai voitossa taistelemaan, niin se on sitten varmaan laitettu huomiselle sitten tavoitteeksi. No, eipä ollut 1.46 alkuinen tuon kisan voittoaika, vaikka sitä vähän ennustelin. Että yllättävää oli kyllä se, että ei ollut niinku oikein menohalua tuossa porukassa. Että olisin odottanut, että sieltä olisi ollut niinku nälkäisempiä kavereita lähteä siihen heti jäniksen perään. Olin kyllä rakentanut pelikirjan silleen, että olin täysin varautunut siihen, että jos nyt tulee tommoinen tilanne, että vaikuttaa siltä, että siihen ei ole kukaan säntäämässä niinku jäniksen perään, niin sitten ottaa itse sen
jäniksen selän siitä. Mutta jos se oli yllättävää, että siinä ei niinku löytynyt ton enempää menohalua siihen jäniksen perään, niin se vasta yllättävää olikin, että sitten kun me oltiin juostu siinä ja mä kuulen vaan selostajalta silleen, että Jatsan ja Joonas karkaavat muilta ja mä olin, että hetkinen, että mikäs juttu tää nyt oikein on, että eikö meidän mennyt kovaa juosta tänään. Toi vauhti oli just sitä, mitä oltiin ennakkoon puhuttu ja näin, että jostain syystä nyt sitten vaan ei niinku ryhmästä löytynyt semmoista oikein menohalua. Oma juoksu kyllä tuntui silleen hyvältä siihen niinku 600 metriä asti, mutta totta kai siihen on pettynyt, ettei niinku kestänyt loppuun asti tuo oma veto sitten, että se oli aika hidas se mun viimeinen kierros, mutta niinku kuitenkin fiilis oli semmoinen, että toi antoi tietyllä tapaa mulle semmoisen vahvistuksen just siitä, että niinku kunto on kyllä kohdilla ja näin, että se vaan vaatii sen oikein päivän, että saa niinku tehtyä hyvän tuloksen. Et tossa nyt lähdettiin testaamaan sitä vauhtia, että mitä haluaisi sitten juosta maaliinkin asti, mutta tällä kertaa se ei nyt vaan tullut sitten maaliin asti. Nyt tässä onkin sitten vaan tää päivä välissä ja huomenna mä lähden aikaisin aamulla sitten kohti Belgiaa, missä on seuraava kisa. Genttiin saavuttu ja käytiin tuossa kaupassa. Meillä ei tässä huoneessa ei ole mitään jääkaappia, mutta tuolla pihalla on vähän semmonen jääkaappi-ilma. Tommonen just tommonen 5 astetta lämmintä sopivasti, niin tehdään tämmönen vähän köyhän miehen jääkaappi. Joo, on ollut Etelä-Afrikkaa ja Luxemburgia ja nyt ollaan sitten Belgiassa, mutta sama parivaljakko vaan pysyy. Varmasti molemmilla on tavoitteena, että tästä Belgian reissusta tulisi vähän parempi kuin sitä Luxemburgin reissusta, että sulla se vaatii alle 805 ja mulla se vaatii, että mä pääsen starttaamaan. Korkealla ei ole niinku vaatimukset, mutta koetaan rikkoa ne ihan selvästi. Mitä saisi olla? Joku Semmonen persikka. persikka. No niin, kiitos. Eka kerta kun olin täällä Gentissä, niin luulin, että kuulun tonni vitosella A-erään, mutta sainkin sitten puoli tuntia ennen kisaa tietää, että mut onkin pistetty siihen hitaampaan B-erään. Minkä ihmeen takia mua ei ole laittu siihen toiseen erään, joka oli kovempi? Toinen kerta täällä Gentissä mä kaaduin siinä heti kisan alussa ja oli muutenkin semmonen kisa, joka jäi mieleen niin kuin harvinaisen levottomana. Ja nyt on sitten 3. kerta täällä Gentissä, niin toivon mukaan nyt sitten 3. kerta toden sanoo ja sain sitten senkin eestä, mitä noi edelliset kerrat on jättänyt sitten toivomisen varaa. Siitä kyllä poikkeuksellinen kisa tänään, että mulla on startti 22.50 paikallista aikaa, eli 23.50 Suomen aikaa. Ja ei siis sillä, että ne kisat jotenkin alkaisi silleen poikkeuksellisen myöhään ja sen takia venyisi tolleen niinku yöaikaa, vaan kisat on siellä ollut jo käynnissä aamu 10 saakka ja päivä on siellä täynnä kaiken maailman jotain kansallisia startteja ja nuorten startteja. Ja esimerkiksi kun katsoin niitä kansallisia kasinlistoja, niin siellä oli miesten kasille yli 160 nimeä sitten ja sitten siinä on muutama kasinerä sitten juoksutettavana ja just ton tapaisia siinä on sitten päivä täynnä ennen kuin sitten päästään meidän eri. Tää oli nyt ihan suoraan sanottuna surkea kisa. Et joo, on ollut semmosia kisoja, missä ollaan sitten menty hitaasti, mutta semmosessa sitten ollaan niinku, on kuitenkin se lopun saanut tulemaan vahvasti. Nyt tässä ei tosiaan menty mitään kovaa vauhtia. Sitten se loppu kuitenkin vielä hyytyikin siitäkin vielä, että tosi jotenkin outoa. En niinku ihan ymmärrä tätä, että mistä tää niinku voi oikein johtua, kun se tosiaan Jyväskylän 8 oli semmonen, että siitä jäi semmonen fiilis, että
kaikki on niinku kyllä hyvin ja kunto on kohillaan, että vaatii vaan vähän kisoja alle. Et joo, eihän tää niinku siis millään mittarilla tää kisa ollut hyvä, että en mä ollut ainoa, joka tässä juoksi huonosti, että voittoaikaa just alle 3.44, että kyllähän se tuolla lähtölistalla niin on kyllä vaisu loppuaika. Siis jos mä olisin tosiaan juossut 5 sekuntia nopeampaa, niin mä olisin silti tässä vähän pettyneen, että ei nyt ihan kuitenkaan tullut siihen mukaista, mitä niin olettaisi, että kunnon puolesta voisi olla mahdollisuudet. Ei auta muuta kuin luottaa vaan siihen, että tää nyt oli joku tämmönen ihme ohikisa. Treenit on kuitenkin mennyt hyvin, että nyt vaan haetaan vaan taas hyvä tatsi sitten treenien kautta ja kohti seuraavaa kisaa. Aika matalalle oli asetettu rima nyt tähän kisaan silleen, että tulisi parempi reissu kuin mitä se Luxemburgin kisareissu oli, mutta ei se oikein siltikään. Ei kovin paljon paremmaksi, ei voi tätä kyllä sanoa. Tämmöistä se urheilu välillä on, että välillä iloitaan ja välillä tulee sitten turpiin, mutta mennään eteenpäin ja kyllä se tästä vielä iloksi sitten muuttuu. Että tässä ei muuta kuin tässä kohti paina tykkäys, tilaa kanava. Paljon kiitoksia, super thanks teille ja kimppari kuittaa. Kiitos,